Hevosalan yrityksen johtaminen ja taloudellinen valvonta ovat keskeisiä asioita yrityksen menestymisessä. Yrittäjyys ei voi olla pelkkä harrastus tai elämäntapa. Sen täytyy olla myös kannattavaa, jotta toimintaa ylipäätänsä on taloudellisesti järkevää jatkaa. Talouden valvonnan kokonaisuudessa on useita seikkoja, joihin yrittäjän kannattaa työssään kiinnittää huomiota. Pelkistetysti keskeisimmät asiat voidaan tiivistää seuraaviin ohjenuoriin. Panosta yrityksen kannattavuuteen. Kohdista yritykselle kaikki sille kuuluvat kulut ja arvioi viimeistä riviä tuloslaskelmassa. Toimintaa ei saa päästää tappiolliseksi. Käytä tulojen lisäämistä markkinoinnilla ja uusilla tuotteilla, turhien kulujen ja omaisuuserien karsimista ja prosessien tehostamista, kunnes toiminta saadaan kannattavaksi. Seuraa yrityksen myynnin kehitystä. Myynnin kääntyminen laskuun on aina vaaran merkki. Analysoi, mistä se johtuu ja ryhdy heti vastatoimenpiteisiin. Yritä pitää turvallisuusväli kriittiseen liikevaihtoon mahdollisimman suurena. Vältä kiinteitä kuluja, jotka aina lisäävät riskiä. Yritä kehittää yrityksen kulurakenne sellaiseksi, että lähes kaikki kulut muuttuvat liikevaihdon mukana. Se pienentää riskiä huomattavasti. Älä päästä yritystä liian velkaiseksi. Kaikkein vakavin taloudellisten vaikeuksien osoitus on heikko vakavaraisuus, joka voi syntyä liiallisesta velanotosta ja myös tappioista, jotka syövät yrityksen omaa pääomaa. Velka tuo yritykselle kiinteitä maksuja ja pienentää turvallisuusväliä, lisäten näin riskiä. Älä kuitenkaan syötä yritykselle jatkuvasti omaa pääomaa, jos yritys ei ole kannattava. Sillä kannettu vesi ei kaivossa pysy. Yrityksen täytyy pystyä elämään omavaraisena. Varo maksuvalmiuskriisiä. Yrityksellä pitää olla aina riittävästi lyhytaikaisia varoja maksujen maksamiseen. Laita laskut tärkeysjärjestykseen ja pyri maksamaan ne viimeistään eräpäivänä. Huolehdi erityisesti palkoista ja lakisääteisistä maksuista. Muista, että hyvä kannattavuus tuo tulorahoitusta laskujen maksamiseen, mutta huono kannattavuus tuo vain lisää laskuja. Vältä maksurästejä. Ja lopuksi huolehdi hyvin yrityksesi asiakkaista ja palveluiden laadusta, sillä nämä seikat tuovat sinulle tuloja.